Hei, olen Jarmo Viteli Tampereen yliopistosta ja toimin strategisen tutkimuksen tiedon lukutaito ja tietoon perustuva päätöksenteko literasiohjelman ohjelmajohtajana. No, fiilikset on tosi hyvät, että on tietenkin suuri etuoikeus päästä työskentelemään huippututkimuskonsortioiden ja tutkijoiden kanssa ja tietenkin osana tätä merkittävää strategista tutkimuskokonaisuutta, mikä on käynnissä. On oikeastaan vaikeampi löytää ajankohtaisempaa tutkimuskokonaisuutta kuin tämä literaasikokonaisuus on. Eli todella paljon tarvitsemme tutkimusta liittyen siihen tietoon ja informaatioon, kykyyn erottaa oikea ja väärä ja myöskin sitten hyödyntää tietoa ja tutkittua tietoa päätöksenteossa. Mulla on hyvin suuria odotuksia kyllä tästä ohjelmajohtajan tehtävästä. Tietenkin tämä mahdollistaa nyt ensinnäkin työskentelyn erilaisten hyvien ja korkeatasoisten tutkijoiden kanssa. Ja tämä literasiohjelmahan on siinä mielessä vielä hyvin mielenkiintoinen, että se käsittelee hyvin monia eri yhteiskunnan osa-alueita. Että meillä on siellä terveydenhuoltoa, meillä on siellä lakien tekemistä, meillä on siellä yhteiskunnan heikompiosaisten mahdollisuuksista osallistua heitä koskeviin asioihin. Meillä tutkitaan siellä myöskin nuorten informaatiolukutaitoja, kriittisiä lukutaitoja. Eli tämä antaa kyllä niin kuin upean näkymän siitä, että miten laajalle tämmöinen tiedon lukutaito, informaation lukutaito ja tietoon perustuva päätöksenteko on osa yhteiskunnan eri osa-alueita. Toisena isona asiana tässä on tietenkin myöskin se, että tässä on muita upeita ohjelmia ja yhteistyö näiden ohjelmien ohjelmajohtajien kanssa on hyvin keskeinen osa myöskin tätä kokonaisuutta ja sieltä odotan myöskin paljon sitten tämmöisiä ohjelman ylittäviä erilaisia avauksia ja yhteistyötä. Tämä nyt nimenomaan tämä erilaisten verkostojen mukanaolo ja niissä toimiminen on yksi tärkeä osa myöskin ohjelmajohtajan työtä. Ja nyt kun katson esimerkiksi tätä omaa ohjelmaa, literasiohjelmaa, niin siellä on paljon eri osa-alueita, joissa itselläni ei vielä ole vahvoja verkostoja, mutta tietenkin konsortioilla on. Ja uskon, että sitä kautta saan esimerkiksi ihan uusia verkostoja ja tarttumapintoja vaikkapa terveydenhuoltoon tai lakien kehittämiseen ja sitä kautta eri ministeriöihin, jotka ovat vastuussa näistä asioista. Eli ollaan siellä ytimessä. Ja myöskin sitten se pitää olla myöskin tämä kansainväliset verkostot ja niiden vahvistaminen on hyvin tärkeää ja siellä toimiminen. Minusta hyvin selkeästi nyt nähdään siellä, että ne tutkimusavaukset ja ne ensimmäiset ajatukset, mitä siellä on, niin tekevät selvästi, avaavat polkuja uudenlaiseen tarkasteluun. Eli nyt olemme entistä enemmän siirtymässä myöskin tutkimuksen teossa ja literasiohjelmassa tämmöisen laajempaan tarkastelukokonaisuuksiin, eikä suinkaan suppilomaisesti olla vaan katsotaan yhtä osa-aluetta, vaan pyritään ottaa laajoja kokonaisuuksia huomioon. Ja kun me katsotaan esimerkiksi literasiohjelmaa, niin sehän käytännössä kohdistuu niin kuin koko yhteiskunnan eri sektoreille. Ja sitä kautta se on myöskin tärkeä partneri omalta osaltaan kaikille muille ohjelmille, koska ne myöskin tuottavat erittäin erinomaista uutta tietoa. Ja se tiedon lukutaito ja tietoon perustuva päätöksenteko on ne elementit, joihin nimenomaan literasiohjelmalla panostetaan, ja sitä kautta pyritään sitten myöskin antamaan uusia avauksia ja mahdollisuuksia kaikille tässä ohjelmassa toimiville.